No niin. Täy. Vissiin maaliin päästiin. Päästiin. Maaliin päästiin. Ei tullut vielä sitä. Ei tuossa koko ajan lähenee se keskeytys. Tällä kertaa vielä maaliin. Ja ajamalla autokärryyn se oli tavoite. Hauskaa oli. Varsinkin loppua kohden, kun rupesi vetää suota käsistä, niin loppui se ylimääräinen puristaminen. Sitten lähti sujuumaan. Ei mitään. Joo. Katsotaan missä. Pistetään muutama huolto-osa juttu, mutta ei tuonut onneksi isompia remontteja. Niin, katsotaan sitten missä jatketaan. Oliko hauska? Oho. Se on aina tärkeä. Ja se piti olla, että toivottavasti on illalla hauskaa, niin ainakin lähtökohta on hyvä. No niin, auto on ajettu trailerille, liinat on kiinni, me lähdetään kotiin. Kiitos.